¿Ya estoy grabando? Ya. Vas así. Es así, afuera, afuera. No quiere. Muy olentania. Muy. Mina olentania. Olen meksikolainen ja asun Suomessa. Tämä video on suomen kielivideo, koska paljon ihmisiä aina kysyn, jos minä puhun suomea. Ja tänään mä haluaisin kerron, että en. No kyllä, minä puhun vähän suomen kieli. On asunut ensimmäinen... Ja Sasi, let me talk. Ensimmäinen kerta, kun mä tulin Suomessa, oli 7 vuotta sitten. Oli vuonna 2009 tai 2008, muista. Ja minä olin vaihto-opilas Kuopiossa. Se oli tosi mahtavaa. Mä tukaisin, asuin Kuopiossa, mutta oli pieni kaupunki. kun mä tulin Helsinkiin asunut, sitten mä huomasin, että täällä on enemmän porukaa, täällä on, en tiedä. Mä tukan Helsinki myös, mutta Kuopiossa on helpompi käymään metsään ja olen luonnossa. Joo, koska mä tulin ensimmäinen kerta 2009 tai 2008, mä pitän katson oikein. Sitten minä olin 17-vuotias ja aina mä ajattelin, että on ollut 7 vuotta, että on asunut Suomessa. Mutta eilen me laskettiin oikein kaikki meidän matkat, kun me olemme tehnyt, koska olemme matkustaneet paljon tämä aika. Ja mä oon asunut myös Koreassa, Meksikossa, Lontoossa ja me olemme myös matkustaneet monta erilaisia paikkoja. Ja 9 on ollut 4 vuotta, kun mä oon asunut Suomessa. Ei 7, kun minä ajattelin ensimmäinen. Mutta joo, mitä muuta mä tarvitsen kysyn tai kerro teidän. Tämä on minun YouTube-kanava ja jos te haluatte, voitte teidän tilaa tämä kanava. Koska minä puhuin tosi paljon Suomen kulttuurin juttuja täällä tämä kanavalla. Ja te voi kysyä ihan miten te haluatte. Joo, oli kaikki tänään. Minulla ei oli tosi hyvä ideoita, mikä video mä voin tehdä tänään. Sitten mä ajattelin tehdä suomen kieli, missä minä puhun suomen kielivideo. Kiitos paljon ja nähdään seuraavaan videolle. Bye bye! Bye bye!